Kuntivaaran Kuusamossa. Kukonlaulun kantamassa. Paanajärveä paimennan. Sieltä näen nuoruseni. Kera pienen poikansa. Urhoollisen Ukonvaaran. Kaukokaipuussa Kivakan. Piilossansa Paanajärvi. Laajan laakson laskeuma. Kuuluun kuruun kuletettu. Kitkan viisa ilta vesiltä. Sitä ohjasti oiva orhemme. Oulanka. Mäntytunturi tuolla puolla. Vaaran taivaisen takana. Isäin äitein synnyinmaata. Vieraan valtaan vietynä. Onnellista olla siellä. Luojan luotuna elämään. Vapaus on karhun vaeltaa. Nopsa on nousua taimenen. Viesti vienan viimeiselle. Kesäkäkösen kukkuman. Siellä elämöö julma talvi. Hankisen henki hankala. Puhtaan lumen pulverissa. Tykkykuuset tyttärinä. Jäi rajan taakse heinähattu. Porot, peurat ja poloiset.